Tervetuloa. Ja mitä tänään me opiskellaan? Arvaa. Mitä me opiskellaan tänään? Ketio tarvike. Kyllä, joo, opiskellaan uutta sanastoa. Joo, ja sitten katsotaan niitä keittiötarvikkeita. Joo. Sana, mikä tämä on? Mikä se on? Kattila. Kattila. Joo. Ja mun kysymys on, mitä sä tarvitset? Minä ja miksi? Ja miksi? Joo. Minä tarvitsen kattilan. Hyvä. Joo, kattilan. Miksi? Koska minä haluan laittaa keittoa. Joo, kyllä. Kyllä. Haluan laittaa. Minkälaista keittoa, Sana? Penaattikeitto. Joo. Penaattikeittoa. Onko se hyvä? Mä en tykkää. Ei ole hyvä, joo. Mutta mun lapset tukkaavat. Lapset tykkää, joo. Onko sulla koululaisia lapsia? Ei, päiväkotiin ikäisiä. Okay. Minulla on päiväkotiin ikäisiä lapsia. Joo, joo, ja lapset tykkää. Ei kun pinaatti, mitä mulla on tuota. Joo, anteeksi. Mun lapset ei syö sitä valitettavasti, mutta ehkä se on terveellistä. Ehkä on terveellistä, kyllä. Joo, okei. Okay. Kattila, kyllä. Se oli kattila. Ja sä haluat laittaa pinaattikeittoa. Tuota... Entä mikä tämä on, Sana? Tämä on, se on paistinpannu. Joo, paistinpannu, kyllä. Ja minä haluan paistaa kananmunia. Joo. Joo, tarvitsen paistin. Anteeksi, mitä sä tarvitset? Sanotko uudestaan? Minä tarvitsen paistinpannu. Hyvä. Paistinpannun. Joo. Tarvitsen paistinpannun. Miksi? Koska? Koska haluan paistaa. Kyllä. Minä haluan paistaa kananmunia lapsille. Okei. Okay. Joo. Kananmunia lapsille tai kananmuna. Voit sanoa, joo, kananmunia lapsille. Onko sulla kaksi lasta? Mulla on kolme lasta. Kolme lasta, joo. Minkä ikäisiä? Minkä ikäisiä lapset on? En kuule nyt. Sulla on mikki kiinni. Joo. Kuusi, ensimmäinen on kuusi, toinen on kolme ja kolmas on kaksi. Joo, 2, 3 ja 6. Kyllä, taitaa olla vähän raskasta ehkä. En tiedä. No. Joo, kyllä. Joo. Uskon. Joo, mulla on 4, mutta tuota, vanhin tyttö on 17 vuotta jo. Mikä tämä on, Sana? Mikä se on? Onko se vuoka? Kyllä, joo. Uunivuoka. Joo, sä voit sanoa uunivuoka. Kyllä. Mitä sä tarvitset, Sana? Minä tarvitsen uunivuokan. Joo, koo pois. Koo. Okay. Ruoka, ruoan, vuoka. Vuon. Joo. Kyllä. Univuon, koska haluan laittaa kakkua. Joo, koska haluan laittaa
pakkoa. Haluan leipoa esimerkiksi voi olla myös. Joo, leipoa. Haluan leipoa. Joo, se on hyvä sana. Leipoa, kyllä. Okei. Ja sitten olisi tämä kuva. Osaatko sanoa, mitkä nämä on? Onko se ruoka-asia? Joo, aterimet. Aterimet, kyllä. Lusikka. Lusikka, haarukka, veitsi. Veitsi, joo. Esimerkiksi veitsi. Mitä sä tarvitset? Tämä on vähän vaikea ehkä. Mitä tarvitset, jos on veitsi? Minä haluan leivata, voida. Kyllä. Leivän päälle. Joo. Tarvitsen, anteeksi, mitä? Veitsi? Minä haluan leivata. Ei. Kato, veitsi. Mitä tarvitset? Sano. Tarvitsen. Minä tarvitsen veitsemen. Veitsen. Tarvitsen veitsen. Tämmönen vähän spesiaalisana. Veitsi, vähän vaikea. Joo. Tarvitsen veitsen, kyllä. Ja esimerkiksi, onko tuttu verbi, onko tuttu sana pilkkoa? Ei. Pilkkoa. Tiedätkö tämän sanan? Etkö? Ei, joo. Mä näytän sulle, koska esimerkiksi, koska haluan pilkkoa, minä luulen, että sä pilkot ihan joka päivä, kun laitat ruokaa. Pilkkoa, no vaikka kurkkoa tai kurkkoa esimerkiksi, tai porkkana esimerkiksi sipulea ja pilkkoa. Mä näytän sulle, ootapa, jos mulla onnistuu. Katsotaan. Ei. Pilkkoa, eli niin kuin sinä leikkaat, sana. Joo. Ja sulla on sitten niin kuin pieni pala kurkkoa, pienet palat pilkkoa, kun sä teet salaattia esimerkiksi. Joo. Joo. Ymmärrätkö sä? Joo. Kyllä. Vähän pieni. Kyllä. Pieni palle. Joo, pilkkoa kyllä. Ja sitten vaikka jos teet kurkkusalaattia tai muuta, tai vaikka laitat keittoa, kyllä sä pilkot perunaa ja sipulea, ehkä porkkana, en tiedä. Joo, okei. Okay. Mikä sitten tämä on, kato? Tämä. Tämä ja tämä. Tämä voi olla mukki tai kuppi. Kyllä, se on mukki. Joo, mukki. Ja tämä toinen on mikä? Kuppi. Kyllä, kuppi. Joo, ja sitten tämmöinen pieni lautanen. Joo. Mikä sen nimi on? Teelautanen. Joo, teelautanen tai sitten teevati. Kyllä. Mä kirjoitan T-vati tai T-lautanen. Joo, okei. Okay. No, miksi sä tarvitset sitten mukin? Kun minun tautuu juoda kahvia. Joo, tarvitsen mukin. Se on enoksen. Sitten minä tarvitsen mukia. Mukin. Joo, mukin, kyllä, yhden. Joo, tarvitsen mukin, koska haluan juoda kahvea. Joo, tai mun täytyy juoda kahvea. Joo, haluan nukkua.
Hyvä. Okei. No niin, eli kaikki, ja kaikki sanat, nämä sanat sinä tiedät, siis kyllä, ne on sulle tuttuja. Hetki pieni. Katsotaan lisää. Katsotaan lisää. Joo. No niin. Hetkinen. Tämä. Sana. Onko sulla tämä kotona? Minä en tiedä, mitä se on. Joo. Se on paistin lasta. Kun sinä paistat ruokaa, ehkä lihapullea. Kuuletko? Joo, minä kuulen. Joo, paistin lasta. Onko sulla tämmöinen kotona? Joo, minulla on, mutta minä en Joo. tiedä, että se on paistin lasta. Joo, paistin lasta. Kyllä. Kun mitä sä paistatko sä lihapullea esimerkiksi joskus? Joo, lihapullea ja kun minä paistin kananmunaa. Joo, kyllä sä käytät tätä. Joo, sä tätä käytät. Kyllä, kun sä paistat. Jeps, kananmunia tai riisiä tai kanaa tai lihapullea tai lihaa. Kyllä, paistin lasta. Joo. Entä tämä? Onko sulla tämä kotona? Mikä se on? Onko se peli? Eiku tarjotin? Onko tuttu tarjotin. Sana? Joo. Tarjotin. Mä kirjoitan. Onko sulla kotona tarjotin? Joo. Kyllä. Joo. Käytätkö se sitä? Käytätkö? Joo. Kyllä. Mulla esimerkiksi ei ole, kun en tarvitse sitä. Joo. Mitä sä teet, Sana? Tarjottimen kanssa. Joo. Vieraat tulevat kotiin, minä tarvitsen tarjoittimen. Koska sä tarjoat. Niinpä. Tarjoat ruokaa. Joo. Joo, kyllä. Herkkuja ehkä tai jotain hyvää ruokaa. Joo. Kyllä. Tarjota. Verbi, mitä tehdä, eli tarjoan, kyllä, käytän tarjotinta. Joo. Entä tämä? Tämmöinen tai tämmöinen? Joo. Se on vispila. Vispila, kyllä. Onko sulla vispila? Joo. On. Minulla on tämä oranssi vispila. Okei. Tämmöinen. Joo. Joo. Kyllä, elikkä tämmöinen. Joo. Joo. Samanlainen, kyllä. Vispila. Miksi sä tarvitset sen? Kun minä liipuan ehkä kahvua tai keksiä, minä tarvitsen vispilan. Joo. Kyllä. Vispilan. Joo, tarvitsen vispilan, kun leivon. Joo. Oho. Anteeksi. Kun leivon, kyllä. Mitä sä leivot, Sana? Ihan tavallinen kakku tai keksiä. Minä ja keksiä. Olen hyvä leipoja. Okei. Okay. Joo. Sä voit sanoa, että en ole hyvä leipomaan. Joo. En ole hyvä leipomaan, mutta leivon. Kuinka usein sä leivot? Ehkä kaksi kertaa viikolla. Viikossa. Kuussa. Joo. Mä leivon kaksi kertaa kuussa. Joo. En ole hyvä.
leipomaan. Kyllä. Tai sitten olet hyvä leipomaan, mutta sinusta tuntuu, että sinä et ole hyvä leipomaan. Joo, okei. Okay. Mikä tämä olisi sana? Tämä. Mikä kodinkone? En tiedä. Joo, se on, tämä on vatkain. Joo, se on sähkövatkain. Sähkövatkain. Onko sinulla kotona? Joo, minulla on. Joo, sähkövatkain. Vatkain. Kyllä. Se toimii vähän niin kuin vispilä. Joo. Se on, tämä on myös vatkain tai vispilä ja tämä on sähkövatkain. Tämä on kodinkone. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Sä varmasti käytät sitä, kun leivot. Eiks vaan? Joo. Kun sä leivot, kyllä sä sitä käytät. Sähkövatkainta. Joo. Mitä sä tarvitset sanoa? Sähkö. Vatkainta. Ja kato. Vatkaimen. Kyllä, niin kuin puhelimen. Joo. Joo. Vatkaimen. Kyllä, hyvä. Okei. No niin, ehkä mennä eteenpäin hetki pieni. Mä näytän sulle lisäkuvia. Ootapa. Joo, tässä. Esimerkiksi tämä. Mikä se on? On tosi kakku. Joo. Tarjoukse. Kakkulapio. Okei, kakkulapio. Joo. On tämmönen, ei ole vaikea sana. Kakkulapio. Joo. Onko sulla kakkulapio? Ei ole. Mutta minä haluan ottaa. Joo. Sä voit sanoa, että mitä sä tarvitset, sana. Tarvitsen. Minä tarvitsen kakkulapion. Joo, mä tarvitsen kakkulapion. Joo, koska kun sä leivot kakkuja ja kakkua, joo, sä voit sitten, mitä sä voit tällä tehdä kakkulapiolla? Minä voin leikata kakkua. Kyllä. Joo, sä voit leikata palan, kyllä, ja sitten laittaa mihin? Lautaselle. Kyllä, kyllä. Ja laitat lautaselle. Joo, joo, just. Mitä sä nyt käytät sana, kun sulla ei ole sitä? Kakkulapiota ei ole. Joo. Nyt minä käytän tämä paistin lasta. Okei, okay. No niin, joo, okei, okay. Mutta ehkä ei ole tosi kätevä. Käytän veistä, veistä. Joo. Veistä. Käytän, mulla ei ole, mitä, kakku. Lapiota ja siksi käytän paistan lasta. Joo, kyllä. Veistä. Se on vähän vaikea sana tuo veitsi. Joo. Veitsi. Minä tarvitsen veitsen. Mulla ei ole veistä tai mä käytän veistä. Joo. Kyllä. Vähän tämmöinen vaikea. Entä tämä? Mikä se on? Isompi ja pienempi. Joo. Ehkä se on keitolauta. Kauha. Joo. Voit sanoa keitto, kauha tai kauha. Kyllä. Onko sulla
Joo, mä kirjoitan hetki pieni. Miksi? Laitatko sä keittoja? Teetkö keittoja? Joo, minulla on tämmöinen iso, iso lusikka. Lusikka, joo, iso okay. Lusikka. Joo. On vähän kuvaa ja minä voin ottaa keittoja näitä kolmoa. Okei. Mutta sulla ei ole tuota keittokauhaa tai kauhaa. Ei ole. Joo, ei ole. Ei ole. Tarvitsetko sä sitä vai? Ei vielä, minä en tarvitse keittokauhaa. Hyvä, vielä. Joo, en tarvitse. En tarvitse keittokauhaa. Joo. Kuinka usein sä teet keittoa? Ehkä kaksi kertaa, ehkä kerran viikossa. Kerran viikossa, joo. Mä teen keittoja erilaisia. Hernekeittoa, kanakeittoa, lihapullakeittoa esimerkiksi. Joo. Teetkö sä suomalaista ruokaa? Minä yritän joskus, minä teen joskus suomalainen ruokaa. Mistä sä oot kotoisin? Minä olin kotoisin Algeriasta. Okei, okay. Algeriasta. Yeah. Joo. Okei, okay. Missä se on Algeria? Olisiko se Afrikassa vai missä? Joo, ihan lähellä Afrikassa minä. Joo, okei. Okay. No, teetkö sä kotimaista ruokaa? Joo, minä tein kotimainen ruokaa. Joo. En ole hyvä kokki. Okei, okay. Kyllä. Kyllä. Minkälaisia keittoja sä teet, Sana? Teetkö sä hernekeittoa, lohikeittoa esimerkiksi? Joo, just minä teen vihannikset keito. Joo. Tai minä kasviskeitto. Joo, kasviskeitto. Kyllä. Ja lentikeito. Joo, pinaattikeittoa. Laitatko joskus? Ei. Ei, minä ostan kaupassa. Okei, kyllä. Niin kuin valmista. Valmista ruokaa, valmista keittoa. Okei, kyllä. Hyvä. Niin minäkin teen kyllä erilaisia keittoja. Ehkä no kerran viikossa kyllä. Joo. Sana, mikä tämä on? Onko sulla tämmöinen kotona? Tämä on siivon. Joo. Siivillä. Joo, kyllä, siivillä. Joo, mä kirjoitan hetkinen tänne. Siivillä. Joo. Ja toinen sana on olemassa, se voi olla sihti. Joo, tai siivillä. Kyllä. Okay. Kyllä. Käytätkö sä sitä? Joo, minä käytän. Kun laitan pasta tai spagettia, makaroni. Joo, makaroni, spagetti tai joskus kun minä pesin viinirupaleita. Joo. Kyllä. Tätä siivillä. Joo. Eli sä et tarvitse sitä, koska sulla on. Joo. Ja sä voit sanoa, että mä käytän. Kenen? Mä käytän. Mitä sä käytät? Käytän. Siivillä. Joo, siivillä. Kyllä. Kun esimerkiksi, kun keitän. Keitän
Onko tuttu tämä sana? Keittää. Joo. Joo, keitän. Vaikka spagettia, kyllä. Vaikka spagettia tai makaronia, kyllä. Sana, mikä tämä on? Onko sulla tämmöinen koton? Minulla ei ole. Se on eka kalamuna leikata. Leikkuri, kyllä. Leikkuri, joo. Munaleikkuri. Sä voit sanoa munaleikkuri. Joo. Mulla on kyllä. Miksi mä tarvitsen sen harvaa? Mitä mä teen, että tarvitsen tämä? Sillä ehkä teet salaattia. Kyllä, kyllä, just. Joo, juuri näin, että kun mä teen salaattia, missä on, jos salaatissa on kananmunia sitten, tai kananmuna, kyllä, mä käytän tätä. Mitä sä teet? Pilkotko? Muistatko pilkkoa? Verbi. Joo. Pilkotko sä? Minä pilkon kananmunaa. Okei, veitsellä. Joo, veitsellä. Joo, sä pilkot kyllä veitsellä. Tarvitsetko sä tätä vai? Minä en tarvitse munaleikkuria. Joo, okei, miksi? Koska tykkäät pilkkoa vai? Minä en laita kananmunaa salaattiin. Okei. Joo. Kyllä. Joo. Okei, ymmärrän. Hyvä. Kiitos. Ja vielä yksi hetkinen. Dia. Eli tässä olisi se. Joo. Katsotaan, mitä tässä kuvassa on. Mikä tämä on, sana? Onko se kannu? Vesikannu vaikka, kyllä. Esimerkiksi mulla ei ole vesikanno, mutta onko sulla? Joo, minulla on vesikanno. Joo. Laitatko sä vettä sinne? Kylmä vettä. Joo. Ja mitä sitten? Juotteko siellä? Vai? Joo. No niin, okei. Okay. Joo. Mä ihan juon hanasta. Otan hanasta vettä, kylmä. Ja juon, että ei kyllä en käytä, en ole koskaan käyttänyt vesikannaa, mutta jos odotat vieraita ja voi laittaa tänne ehkä mehua tai vettä, kyllä. Joo, okei. Okay. Mikä tämä on, tämä? Kirjoitan, että vesikanna. Lassi. No, ei. Vesikanno. Joo. Jos esimerkiksi saat kukkakimpun, sana kukkea, mihin? Se on maljakko. Maljakko, kyllä. Tai toinen sana on vaase, maljakko. Vaas. Joo. Okay. Onks olla maljakko? Minulla on. Yksi maljakko, mutta lapsi laittaa se lasialle ja se ei ole enää. Rikkoi lapsi. Joo. Ehkä vahingossa. Joo. Rikkoi. Okei, se meni rikki. No joo. Se meni. Putosi, varmasti putosi lattialle sitten ja meni rikki. Kyllä, koska se on lasinen. Saatko sä usein kukkea, sana? Saatko usein kukkea? Ei. Joo. Usein. Joo. Tykkäätkö sä kukista? Joo, minä tykkään. Joo. Mikä on sun lempikukka? Ruusu. Minkä värinen olisi? Punainen ruusu. Joo. Sano, mistä sä tykkäät? Jos on punainen tai punaiset ruusut. Punaisesta ruususta. Joo, jos yksi, kyllä. Joo. Tai sitten
punaisista ruusuista. Joo. Kyllä. Mä voin kirjoittaa sulle hetkinen. Mä tykkään punaisista ruusuista. Joo. Kyllä. Ruusu on mun lempikukka. Eli sulla tällä hetkellä sulla ei ole maljakkoa kotona. Olenko oikeassa? Joo, ei ole maljakkoa. Tarvitsetko sä sitä? Joo, minä voin ostaa, kun on hyvä, kun minä louden. Joo, hyvä. Edullisen maljakon kaupasta, kyllä. Hyvä, joo, tosi hyvä. Kun mä kirjoitan, kun löydän tai halvan edullisen, kyllä, edullisen tai sitten halvan maljakon kaupasta, joo, ostan sen. Joo, mulla olisi ehkä kaksi. Joo, mulla on kaksi kyllä maljakkaa. Joskus mä saan kukkia ehkä kerran kuussa. Tai sitten minä itse ostan itselleni. Joo. Ostatko sä itse sana? Itsellesi? Joskus joo. Harvoin, kyllä. Joo. Onneksi kaupoista kyllä löytyy halpoja kukkakimppoja. Esimerkiksi 5 eurolla voi ostaa. Joo, 5 eurolla, kyllä. Ja vielä kaksi kuvaa. Hetkinen. Mikä tämä olisi, sana? Mikä tämä olisi tässä kuvassa? En tiedä, onko se kura? Ruukko. Ruukko. Oh. Joo, se on ruukko. Ja joskus voi olla myös ruukkokukka. Ruukko. Ruukkokukka voi olla. Joo, se on ruukko. Ruukko. Esimerkiksi mun äiti joskus sitä käyttää, kun tekee ruokaa. Lihaa ja perunaa ja sitten laittaa uunin tämän ruukun. Mutta se voi olla myös ruukkokukka tai sitten joskus se voi olla niin kuin keittiötarvikeille, voi laittaa ruokaa. Joo. Käytätkö sä tätä? Ei. Sä et käytä tätä? Ei. Joo. Kyllä arvasin minä, että se on tämmöinen harvinainen tapaus. Mikä tämä on? Vielä yksi kuva, vaikka tämmöinen. Se on ämpäri. Joo. Ja kaksi sanaa. Ämpäri tai... Joo, sanko. Kyllä. Aivan oikein. Jeps. Ämpäri tai sitten sanko. Mä kirjoitan sanko. Mitä sä tarvitset, sana? Minä tarvitsen sankon ulkohuoneesta. Joo, tarvitsen sankon, joo. Ulkohuoneessa, kun haluan pestä lasilla, pestä lasia, ja kun haluan siivota kotona. Joo, kyllä, kun haluan siivota kotona tai kun haluan pestä
Okei. Okay. Sorry, mitä? Kun Anteeksi. Haluan pestä pukia, pestä pukia. Ai jaa, okei. Okay. Joo, onko sulla kotona kukkia? On. Pukia, laundry. Ai pyykkiä, anteeksi, mä kuulen vähän. Joo joo, pyykkiä, kyllä. Siis mitä? Onko sulla pesukone? Joo, on pesukone. Mutta joskus, kun vaatteet ovat liian likainen. Joo, niin. Tahra, jos joku tahra. Joo. Okei, kyllä, jeps. Minä myös käytän, joo. Kun nyt mulla on vauva, joo. Ja joskus on pakko kyllä myös ensin, jos on paljon tahroja ja ne ei lähde helposti, että on pakko olla pari tuntia. Minulla on tämmöinen jauho, se on sapisaipua. Onko se hyvä? Mikä oli se? Okay. Minä laitan sen ehkä yksi ruokalusika annoksen ämpärillä ja sitten minä laitan vettä ja likaisen. Voisitko kirjoittaa minulle chattiin, että muistatko sä, mikä olisi nimi? Okei, okay, minä voin. Mä kokeilen sitä, miten. Okay. Joo, miten se toimii tuo. Eli vettä kyllä ja veteen sitten sitä, mikä on pesuainetta. Se on vissiin pesuainetta. Yksi. Minkälainen lusikka? Olisiko ruokalusikka? Ei. Joo, minä laitan ruokalusikka enoksi. Okei. Okay. Mutta siellä sisällä siellä on joku oma lusikka. Okei, okay, no niin. Joo. Ja okei, okay, kyllä tämmöinen niin kuin mitta ja sitten se riittää. Joo. Se riittää yksi lusikka. Joo. Joo. Ja tämmöinen ehkä pieni ämpäri tai pieni sanko vettä. Joo. Joo. Kyllä. Ja odotat. Kuinka kauan sä odotat sitten? Pari tuntia vai? Minä odotan ehkä puoli tuntia. Vain puoli tuntia, no niin. Joo. Ja sitten pesetkö sä käsin vai laitatko sä sitten pesukoneeseen? Joskus minä pesin käsistä. Käsin, joo. Käsin, kyllä. Joo. Käsin, mutta joskus kun ei ole aika, minä laitan sen heti pesukoneeseen sinne. Pesukoneeseen, kyllä. Hyvä. Nyt mä kiitos paljon. Ootko sä laittanut mulle, missä on chatti? Voisitko sä kirjoittaa mulle sitten, mikä olisi nimi? Ei ole vielä viestiä, mutta voit kirjoittaa kyllä. Kiitos paljon. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Tarvitsen sanko, kun haluan siivota kotona. Ehkä pestä lattia tai sitten pestä pyykkiä. Joo. Kyllä. Kiitos. Nyt mä näen, että chatissa on yksi viesti. Mikä tämä oli se sana? Tämä vaalean sininen. Onko se biojätiroski? Ei, se on purkki. Purkki, okei. Okay. Se on purkki jo, vaikka sä voit mitä sä voit laittaa tänne, tähän purkkiin? Ehkä tee. Teetä, jo. Sokeri. Anteeksi? Sokeri. Sokeria, kyllä. Sokeria, teetä tai kahvia vaikka. Kyllä. Joo. Kyllä. Onko sulla niitä purkkeja kotona? On. Minulla on ja minä laitoin sokeria sinne. Joo. Niin, minullakin. Joo.
Joo, kyllä. Niihin sä laitat, kyllä. Mulla on kolme sokeria varten, mustaa teetä varten on ja sitten kahvia varten kolme Okay. tämmöistä purkkia. Joo. Okei, ja sitten vielä tämä, vielä yksi. Eli tämä on purkke. Ja vielä yksi tämmöinen. Tämä on pullo. Joo, se on pullo. Miten sä voit käyttää tätä pulloa? Miten voisit käyttää sitä? Minä voin juoda vettä. Esimerkiksi kyllä. Joo. Yeah. Voit juoda vettä tästä. Tai sitten, Minä jos voin sulla ei ole jo. ei ole, kun minulla ei ole maljakko. Minä Joo. voin laittaa kukkia sinne Mihin? pulloon. Kyllä, joo. Sä osaat kyllä hyvin, tosi hyvin kielioppia. Missä sä opiskelet suomen kieltä? Opiskelin TE-toimisto Okei. Okay. kurssilla. Joo. Joo. Kyllä. Kuinka kauan? Ehkä yksi vuosi. 1 vuoden, Ah, okei. yhden vuoden, Okay. joo. 1 vuoden, kyllä. Ja osaat oikein hyvin suomea, kyllä. Minun mielestä tosi hyvin. Puhut oikein, kyllä. Joo. No, oliko uusia sanoja tänään vai ei? Ei Joo, ollut. paljon uusia sanoja. Ehkä pari, ei paljon. Joo, ehkä Pari. kolme tai kolme, joo. Mitä sä muistat? Mitä uusia sanoja muistat nyt? Paiston lasta on Paistin, uusi jo, sana. paistin Paistin lasta. lasta, joo. Kyllä. Tai tämä leikkuri, Munaleikkuri. Joo, kyllä. Katsotaan munaleikkuri. vielä. Hetkinen, mä näytän sulle, missä se oli. Tässä on se paistin lasta, tämä. Kyllä. Joo. Muistatko, mikä se on? Tämä, minä kirjoitin, mutta sähkö, Sähkö. Sähkö. vatkaimen. Vatkain, joo, sähkövatkain, paistin lasta. Sitten olisi. Kulho on uusi sana. Mikä? Okei, tämä kulho on uusi sana. Tämä Kakkulapio? iso, ei, tämä iso, iso lauten, iso lusika. Jaa, kauha. Kauha, okei, okay, ei Joo, ole joo. kulho, ei kauha, joo. Ei ole kulho. Joo, se on niin kuin sä voit sanoa keitto, koska tässä kuvassa on keittoa. Sä voit sanoa keittokauha tai sitten kauha. Joo, kyllä. Kulho, niin kuin lautanen. Tämmöinen syvä. Muistatko? Mä voin näyttää sulle, ootapa. Joo, kolmo minä tiedän, mitä No sulla niin, kyllä. Okei, okay. Ja tuo oli kaukaa. Eli pari uutta sanaa olet oppinut on. Joo. tänään. Ja Joo. siivilä on yksi sana On minulle tullut. myös uusi sana. Joo. Ja ruukku, ei kun ruukku, sä tiedät tämän, sä Ruko. tiesit. Joo, Joo. tiesit tuon sanan ja kyllä. Munaleikkuri. Joo. No ei ollut paljon. Ei ollut paljon, että pari sanaa. Se on hyvä. Kyllä. Joo. Sana kiitos paljon sulle. Kiitos, että tulit. Ja tervetuloa sitten ensi viikon sunnuntaina. Kello 16. Joo. No niin. Kiitos. Kiitos. Samoin.
Moikka!